sitten perai, rai, rai. Paita pois, housut alas, näin, näin, näin. Heilutan kusi päille, bye, bye, bye. Anna sitä märkää, anna sitä märkää. Eli kun pojat kerkee näpyttelyiltään, niin aloitetaan tää märkänuotio. Mä rekisteröin ravinettiin nyt pieni hetki. Mä vastaan äitiä, että mulla on mennyt kotiin tuloaika. Eli tervetuloa tuon... sillä outo niin. Pitkästä aikaa taas märkänuotiolle ja... Vaikka tässä on naureskellaan, niin aloitetaan vakavalla asialla ja... Tänään on Seppo Ristamikin saatettu hautaan, niin otetaanko pieni hiljainen hetki pojat? Eiköhän se ollut Sepolle sitten. Hieno mies. Hieno mies ja märkänuotiossakin vieraillut ja ikäviä hommia Sepolle. Kevyitä multia. Ollaan saatu Joni Petteri takaisin Ruotsin maalta. Vähän aikaa takaperin joo, mutta nyt kun ei ole märkänuotioa tehty, niin tämä comeback tulee nyt silleen niinku vähän jälkijunaa. Vanha juttu. No mitä se on lähtenyt nyt täällä Suomen maassa? Kankesti, erittäin kankesti. Joo, katsonut, että teidän voittoja ei tarvinnut tulla kuin yli kylillä. Siis pitääkö täällä tommonen salasana muistaa? Siis jumalauta! Ei pakko. Pakko on sanoa, että ihan hyvin meillä on mennyt, ei mitään ole. Sopivasti hevosia ja näin kaikki hyvin. Kauhean vähän näkyy ohjastajan listoisi Joni-Petteri Hirviin. No se. Mistähän se johtuu? Katso tuloksia, niin siitä sen paljon voi lukea. Aivan, aivan. Mutta suhteet ei kuitenkin Ruotsiin kuntoon. Ja... Joo, joo, joo. Ei siinä mitään ongelmaa. Sehän se pääasia on. Mm. No paljon on kerinyt tapahtuu viimeisen lähetyksen jälkeen, niin on vähän niin kuin huono lähteä heittämään tapahtunut viimeaikaisiin tapahtumiin. Niin... Mikalla vieläkin karma purje tuli lähtölaukka Tammakilpaa ja... Mapihan sen kertoi, että yllätysten kisa. On ja senhän voitti Määräsi TV kuitenkin piipari, että... Hieno voitto Antille ja kumppaneille, että... Joi... Mihin me jäätiin? Että oli hienoa, että Antti ja niitten porukka voitti. Eli Antti ja kumppanit voitti kuitenkin villimiehen Tammakilva ja piipari korjasi kuitenkin potin, niin miltä se näytti sun mielestä lähtö? Kyllä se toi ansattu voitto oli Antti hevoselle kyllä, että mielestäni se oliko ihan kärkihevosia siihen koko kilpailuun ja mä oon tosi tyytyväinen, että se voitti sen lähdys. Niin kuitenkin vähän niinku tollanen iso kisa ja noihan on täynnä yllätyksiä ja varsinkin kun Miika laukkas ja Tapio oma hevonen laukkas, niin se aukasi vähän niinku mahdollisuuden kuitenkin. Että. Se on mukava vähän tulla yllätyksiä noinkin lähtöihin tollaan, niin se on positiivista. Mutta siihenkin lähtöön liittyen, niin on niin aika paljon ajat kuitenkin kilpaa, niin yksi tunnettu kuuluu se suomalainen valmentaja haukku radan pystyy ja sanoo, että kun hevonen astuu kiven päälle ja sen takia menee kilpailu pilalle ja derby meni pilalle sen takia, kun rata oli huono ja onko nämä radat niin huonoja täällä Suomessa tällä hetkellä, niin että niiden pikki menee noin isot kisat? No mitä sitten, jos mies niin väittää, niin mitä sitä kiistämään, että kai se tietää mitä siellä on ollut, mutta toi... Kyllä mun pitää aika tarkasti kivilöitä radasta, jos mä itse sen näen. Että oma hevon astu semmoseen, niin toi. Niin kuin itse tulee mieleen vaan se, että onko se niin aina radan vika se, että jos hevon ei pärjää. Mun mielestä kuitenkin Suomessa Vermossakin on tosi hyvä rata ollut ja derbyaikaa kuulemma rata oli niin liukas ja likainen, että sen takia hevon ei pärjää. No hommahan on se, että toi. Aina tulee pettymyksiä varmaan ja jostain se syy aina löydettyä, minkä takia ei pärjätä. Ja
onko se tuo vai ei, mutta toi. No, en mä lästä muu. Se kyllä Tuomas tietää mitä sanoo ja jokainen saa itse päättää uskoko niitä vai ei. Niin, niin. Siinä toivotaan niitä varmaan omistajat uskoo. Niin, kyllä, kyllä. Totta, onko Jyrtsällä mitään sanottavaa tähän vai saatko nettiä vaan? Ei mulla ole tässä nyt mitään sanottavaa, vähän näitä vihjeitä se vaan tässä. Mutta tässä netissä päästiin siihen asiaan, että paljon on tullut nyt niinku nettisivuihin ravipelaajien niinku tietoisuuteen. Tai niinku julkiseksi, että voi käyttää hyväksi, on tullut niinku ravinetti.fi ja mikä tämä toinen oli, mikä tuli, niin mitäs mieltä siitä? Mitä se meni Lähdekorven terveiset noille Miikalle ja kumppanille, että vedätte vähän pidempään kuin Heni toi, että teillä menee aika kovaa jo, että onko ne kuukauden tämä ravideo pystyssä, niin jos nämä pystyisivät vähän parempaan. Joo, se rankkaa hommaa, ja sitten varsinkaan kun jos jossain kohtaa alkaa vähän rahastaa, niin sitten se loppuu ainakin siihen yleensä. Tämä on siinä hyvä idea kyllä, oh. ei siinä mitään, että se on ihan kiva, että on uutta ja en tiedä, onko tosiaan vähän semmoinen pieni näpäytys kyllä tämän nykyisen hevosurheilun vähän toimintaa, että pistetään vähän kovempaa nettikamaa tulemaan siitä. Niin toi. Joo, ei täällä ainakaan virheitä niin paljon kuin siinä. Niin, aika. Jotenkin pistetään silmät, että hiljaista on ollut hevosurheilun tuolla nettisivulla pitkän aikaa, mutta nyt kun tämä on tullut tämä uusi sivusto, niin hevosurheilukin on vähän herännyt, että siinä on ruvunut tulemaan vähän enemmän juttuja, että ehkä sielläkin ollaan vähän herätty siihen. Tässä niinku haasteja tulee. Itse on kaksi asiaa mieleen, on se, että ensinnäkin nyt kun puhuitte hevosurheilusta, niin eihän tällaisia asiavirheitä, mitä hevosurheilu on tehnyt, niin ei sellaisia voi tulla. Ei. Että villimiehen tammankilva karsinna, niin siellä lukee kuukauden vanhat niin kuin asiat lukee, niin sellaisia ei vaan ensinnäkään voi tulla, mutta tämä ravinettihomma, niin ideaanehan se on hyvä, mutta se on niinku ongelma on se, että Suomessa suurin osa matkitaan Ruotsista, niinku vähän niinku mikä Ruotsissa on tää, vaikka Suomen ravitalli, niin mikä se on, Joni tietää varmaan, kun Ruotsissa on ollut, niin tää Trap Company. Mm. Niillähän on ensinnäkin helvetin hyviä hevosia ollut pitkä aikaa ja pärjännyt ja näin, niin Suomen ravitalli on vähän niinku yskähtelisi heti alkuunsa. Että siinä saatiin jo ajoa keulahahmoksi ja hienoa hommata asiakkaita, mutta nyt ne hevoset oli kuitenkin vähän niinku keskikertaisia. Niin se, että jos se matkitaan suoraan Ruotsista niinku Trafnetistä, niin se vaan tarvii saada se homma toimii hyvin, että se on vaan semmonen niinku halva kopio. Niin, no siellä Ruotsissa vähän pyörii pikkasen varmaan eri rahat siinä heidän hommassa ja ehkä vähän vetäjäkin siinä vähän pikkasen eri porukka. Niin, mut nimenomaan. Mutta se tarvii saada vaan toimimaan silleen, että se on se rahastuksen makku, mikä tulee ensimmäisen siihen suuhun. Mm. Täällä se pitää vähän niin kuin aloittaa sillä lailla, että se on vähän niin kuin talkoita ekaksi. Sitten siitä pitää saada sen verran toimiva paketti, että siitä pystyy sitten jossain kohtaa alkaa rahastaa. Ja eihän missään nimessä voi niin kuin verrata Suomeen, Ruotsiin ja urheilusta. Mutta Suomessa kaikki nämä asiat kopioidaan niin kuin Ruotsista. Niin se, että se pitää saada toimia silleen kuitenkin hyvin silleen, että se myydään tämän suomalaisen sellaisen, mitä se on. Mutta eikö se just tullut kuitenkin Suomen ravintolalle, että tuli 76 voittokin. Kyllä joo. Lappeenrannasta ja uudella hevosella ja. Mm. Mika ei ajanut kuitenkaan Suomen ravintolalle takki päälle. Joo, oli jäänyt pesulaa. Se yksi homma, mikä on noussut tässä taas, en tiedä, johtuuko siitä, että syksy on tullut, syksyisin ainakin mun mielestä nousee aina, niin tämä lähtörata-keskustelu, että aina jossain kohtaa tulee aina tämä, että joku itkee kauhean julkisesti, kun on niin huonot lähtöratat. Onhan nyt teilläkin ollut. On meillä ollut, ja oli tuossa kesän mittaan paljonkin. Kyllä mun mielestä joku siinä hommassa ihan kusee, että toi ei se niin kuin ole ihan oikein, että sulla on 115-16 tarttavaa hevosta tallissa ja siihen tulee yhden kerran
mihin kaikki saa joku hyvän lähtöpaikan, niin ei se niin voi mennä, että meilläkin monta semmoista hevosta, että sai 5-6 lähtöä peräkanaa, niin 8 ja 12, ja jos tuli okei, näin voltti lähtöä välissä, tuli voltin 4-5 väliin, niin se vähän niin kuin aina tuntuu, että niin, potkii vielä pahasti päähän se homma. Jos sä vaikka 3-4 kertaakin putkeen saat 12 ränää, niin melkein yhtälaisella tuurilla sä voisit lotossakin voittaa, että pikkuhiljaa tuntuu jo siltä. Mut mistä johtuu se tavallaan niin kuin tuntuu, että se aina syksyisin varsinkin alkaa se puhe, että kesällä ei niin kauheasti puhut, vaikka tulisi niitä huoneen ratoja putkeen. Tosikin, joo, mutta senkin, no totta kai, no kesällähän se enemmän vaikuttaa kuin tällä syksyllä ja talvella, että se on kesällä sitä merkittävämpää ne lähtöpaikat. Sekin on jännä ilmiö silti sekin, että jos Suomesta ilmoitetaan vaikka Ruotsiin, sulvallaankin hevosia, niin just näin. Aika kovalla todennäköisyydellä tulee se umpisurkea lähtöpaikka. Se on just näin. Mutta ilmoitappa sinne vaikka ruotsalaisen kuskille se hevonen, niin todennäköisesti saat, voit saada paremman paikan. No se on ihan samalla lailla kuin PM lähdössäkin tulee, niin ei perkele sitten ruotsalaiset, niin ei ne hyvää rataa saa. Mutta että haluaisin nähdä sen arvonnan, kun tulee noille ulkomaalaisillekin tulee saakeli koko ajan jotain kymppirataa ja siellä aina ne suosikin saa saakeli ykkös- ja kakkosrataa Suomesta, niin hieno homma tietysti, mutta ei se ole ihan tasapuolista, että haluaisin nähdä kyllä sen arvon. Mut mulla on tähän niinku tämmönen ihan pieni ajatus. Suomessa niinku nää kaikki lähdöt, kun ajetaan auto lähtöön niinku lähtökohtaisesti, niin voitaisko täällä järjestää niinku voltti lähtöä vähän enemmän? Et jos sä mietit asiaa näin, että satunnaisesti otetaan viikko, että maanantaina on Turussa ravit, tiistaina Tampereen ravit, keskiviikko Veramos, perjantaina Poris. Jokainen laittaa kuitenkin jonkinnäköisen ykkössarjan. Ja kaikki auto lähtöön. Ja Porissakin ollaan ajettu nyt aika monta ykkössarjaa silleen, että on ollut 8, 7, 9 ja tämmönen hevosmäärä. Että tehtäis voltti lähtö, missä on tyyliin 30 tonnia paalu ja pisin takamatka 20 metriä. Et voltti lähtö on näin. Niin siinähän se vähän tasoittuis tää, niinku et silloin se ei oo siitä radasta välttämättä kiinni. Et jos Vermo ajaa kultakengen keskiviikkona, sinnehän ilmoitetaan todennäköisesti tosi hyvät hevoset. Tiistaina tai ykkösarjan niinku peivossa. Niin eikö silloin kannattais vähän niinku ratoikin tehdä yhteistyötä, että sanoo, että no täytte tän ja täytte tän. Mä otan volttilähtö, tällainen volttilähtö. Niin. Se on vähän kaksipiippunen juttu, mutta kyllähän se nyt niin kuin esimerkiksi just Porista jos otetaan, niin siellä on aina Viistiurais ja Victor Guavaris. Ja niin, se menee joku West Coast Spideri, niin aina ne samat pyörii siinä ja niitä on 8-7 aina. Jos se ilmoitettais niin, että 30 tonnia paalu, pisin takamatka 20 metriä, vähän niin kuin pronssi vastaa kultalivarin niin kuin säännöön. Niin. Sekin periaatteessa senkin ne iltaravi avoimet lähdet, nehän on niin kuin niissä on pienet palkinnot, maksimissaan 2 tonnia, voi jossain olla, niin kuinka ei niin riitä semmosia hevosia, että olisi niin hyviä lähtöjä. Että mutta onko se parempi sitten kuitenkin, että sä ajattaisi silleen volttilähtöön, että paaluun tulisi hevosia, että saataisiin täys lähtö, edes se 12 hevosta? No joo, periaatteessa voi olla, että paaluulle tulisi semmosia keskinkertaisia kohtalaisia hevosia ja takamatka sitten nämä niin vanhat roikkuet sen mukaan, että saa olla sulla kilpailussa mukana, että toi. Mutta ei. Oli se jano eilenkin katsoa, kun oli Suomen hevosarvit ja jokainen lähtö oli täällä. Kyllä. No mun mielestä Suomessa pitäisi ajaa voottilähtö enemmän, mitä nyt ajetaan. Silloin nää niinku, ei pääsisi ainakaan sanoa, että on tää niinku rata-arvona uhri. Niin. Mitä mä Joni, osaatko sä voltat yhteen? Ei, mutta toi. Mut siis Ruotsissa haetaan tosi paljon voltteja. Se on ihan niinku 12 hevosen niinku volttilähtöjä pelkästään haetaan. No kyllä, niin se sopii, että joskohan niitä jotain kyvytösiä lähtöjä järjestetään. Niin ja varsinkin, että ollaan just kun, jos niinku tää Porin otettiin tähän esimerkiksi, tai otin, niin se tota, esimerkiksi siihen, niin kyllähän sitten olisi se korvata just semmoisella, että se tulisi täyteen. Jotain no. Siihen on tehtävä. Siis Jyväskylässä on paljon hevosia, kun on niin volttilähtöjä kahdella paaluilla, mutta kun ne on mailin matkoja ja ne usein suosii sitten taas niitä niinku paaluhevosia tosi paljon, että 2100 olisi ehkä parempi sitten vielä. Ehkä niitä on vaan enemmän just semmoisia niitä haasteja vastaan bronssidivisioonia ja bronssi vastaan kulta tai hopeeta tai näitä, niin ehkä niitä voisi olla vähän enemmän, että kamma lähtee voisi olla ainakin niinku semmoisia
Onko toi ennen se... Oli tää Tamma... Tamma Division oli joskus ajettiin. Aina se PT 40 metriä. Joo. Ne oli tosi hyviä lähtöjä. Silloin aikana, mutta... Se oli ennen se. Oletteko kuullut muuten meidän Italian vahvistuksesta mitään? Kyllä se siinä ainakin vielä töissä kai jo. Eli ollut niin hiljaista, että on saattanut joutua töihinkin. Eli meidän kummipoika Varnahan lähti Italiaan ja siellähän mies painaa pitkää päivää ja vallottaa maailmaa Mercedesen nimissä. Voitais soittaa muuta, mutta varmaan että on töissä tälläkin hetkellä. Pitkää päivää. Kyllä kun on vähän redikassin luonnetta, niin kyllä se pärjää. Yksi asia, mikä nyt tulee mieleen vielä, niin. Luin tuossa Facebookia ja tuli vastaan sellainen kansalaisaloite siellä. Niin juu. Että Härmä, kun ei saanut kuninkuusraavia, niin oltiin laitettu adressi pystyyn, että Härmä on saanut kuninkuusraavit, että mitäs mieltä herättää. Ja se on just niin kuin Petsi Peetu sanoo, että ei niin paljon euroja ole, että saisi kokemältä pois. Juhannuksena, että ei se niin hieno rata ole, mutta kai se on se, onhan siinä hyvää yritystä ja kaikennäköistä muutakin, mutta kyllä ne varmaan ne kunkkarit vielä joskus saa, että turhasta on kiirehtiä. Että keskittyis nyt siihen. Nordic Kingiin vai? Mielestäni Nordic Kingi just, ne niin kuin Pohjoismaiden hienoa kylmäveritapahtuma ehkä jopa siellä nyt käytössä, niin mikä kiire sinne nyt on, että kuninkuusraveja tehdään heti perään, että panostaisi siihen vain sitten täysillä muutaman vuoden päästä sitten miettimään näitä kuninkuusraveja. Ja kyllä just niin kuin jokainen, joka on 100 varmaan katteli, niin kyllä siellä tulee aika paljon tosta asiaa justiin. Että aika fiksuja näkemyksiä kyllä, että mikä niissä on ajatuksena. No mut, niin. Ja oikeasti jos ajatellaan näin, että rata on nyt rakennettu ja hieno Nordicin tapahtuma on varmaan saatu aikaiseksi. Mutta kuitenkin tuommoinen kuninkuusraavit, mikä on perinteikäs tapahtuma, niin olisi ollut aika väärin, että se oltaisi annettu myös nyt Härmään. Mun mielipide, mitä me teemme? No joku, siis se on Seinäjoki tai Härmä, että eihän niitä molempia voi valita. Sehän on ihan selvä. Ja se, että se ei kysehän ei ole oikeasti siitä, että se on semmoista höpöpuhetta, mitä sanottiin hippokset, ei niitä... Niillä ei riitä resurssit järjestää, tai niinku niille ei tarpeeksi semmoista ammattilaista porukkaa, että sen jo oli ihan tekastu homma oltava, mutta niinku... Siitähän ne vähän tuottukin, että niin. Ne perusteet oli ihan perseestä. Olisi tavallaan suoraan sanonut, että sieltä oli muita lähtöjä ensin korjailla ja sitten vasta katsotaan Härmää, että... Mutta toi... Niin. Ei se... No mutta olisiko sit tarvinnut kokemäänkin nostaa tuota kauhean metalliksi, ei he saa. Niin Kajaanihan nosti, eikö Kajaani nyt? Niin. Sehän nosti kans, että... Samoihin kriteereihin nekin Härmän kanssa luettiin, ettei niinku riitä resursseja. No. Onko toi vielä muuta? Toi oli aika karmea mun mielestä. Se Tuomas Pakkasen murtautuminen. Voi vituttaa oikein se äijä niinku Herran Jumala, että hän tekee sen taitavasti niinku. No tota varmastikin, että hän tekee sen taitavasti. Ei voi ottaa niinku vähän nyt kommenttia niinku, mitenkään. Mä en ymmärrä, minkä takia näitä ei niinku hylätä tämmösiä tapauksia. En ymmärrä. En niinku kerta kaikkiaan en vaan ymmärrä. Mut oli muut kommenttia muuta kuin, että peräkkäisin päivin tapahtui Suomessa sellainen, että tämä Tuomas Pakkasen tapaus. Seuraavan päivän Ruotsi Tammakriterium finaalis, Kenneth Haugstad nosti väsyvän hevosen eteen, mikä tää on tää suosikki tähän pedigisioon. Ja silleen, että se hevonen laukkas, laukkas kuitenkin, niin, ja oli toinen, Kenneth Haugstad hylätään, Tuomas Pakkasen ei, niin Suomessa ja Ruotsissa ne säännöt vähän niin kuin menee ihan erilainen. Että niin joidenkin varmaan tiedät, että Ruotsissa hylätään tosi helposti. Niin, ja siitä tehdään. Että täällä Suomessa saa tosi törkeä rike, että hylätään. Niin just se oli just sillä, että jos olisi laukannut se Maria Lovisa, niin se olisi hylätty automaattisesti. Niin, mutta vielä Tuomas Pakkasen tuli silleen, että se vähän niin kuin teki itselleen tilaa. Totta kai se oli vähitellen. Sillä jäiti takaisin ja sen jälkeen, kun siltä tyhjä rata, niin... Käytti häntä hyväkseen vähän niin kuin... Niin, se on jälkikäteen vähän vaikea. Oikeasti miettii, mutta olisiko vaan Lindströmi pysynyt siinä ja
niin olisi tullut siitä taklaus ja laukka ja muuta, niin mitä sinä vaan periaatteessa laukkaisi varmaan Hietasen Marku hiovan sitä tilanteesta, niin. Mitä en mä huomioida se millään tapaa, mutta... Mikä sekin teki laukun jälkeen, mutta ei heijää. Niin, teki joo, että... Mutta siis, mitä siinä se on? Se on ajettu ja se on voitto Pakkaselle ja tuli sit oikein tai väärin, niin... Se on... Ja siihen Ruotsiin palatakseen, niin Mikael hieno voitto ja Kortsjospoko on ihan järkyttävän hienoa, että suomalainen hevonen voittaa niin kuin Ruotsin Dammokriteriumin, niin. Vaikka ei tullutkaan entisellä työnantajalle kriteerin voittoa, mutta tuli sitä Dammokriteriumin Suomeen. Niin Dammokriterium revanssi. Tai mikä se oli tää? Eikö niin? Konsoleissi. Juu. Mutta kova lähtö se siltikin on sekin. No on joo, ei se huono lähtö. Että Sörtsyspoko olisi ollut varmasti karsinnoissa, kun olisi välttänyt sen kuoleman paikan, niin se oli varmaan finaalitavaraa. Juu, oli kyllä tosi. Hyvä juoksu jo karsinnoissa. Mitäs ei tässä oikein muut nyt tuu mieleen, niin kerro sä nyt Joni jotain. Ilveksellä menee hyvin. Se on varma. Mitkä sulla on tulevaisuuden suunnitelma tästä? Päivä kerralla. Ajat hevosia. Ja... Niin, nyt mennään tässä ihan päivä kerralla. Ei nyt... Kysytään äiti, millä tehdään. Ja... Niin. Viikon päästä menen Kreikkaan. On viikon siellä. Ja mä kuulin, että sä lähdet aika mielenkiintoisessa porukassa. No. Sillä lähtee pari vihreät miestä ja... Sitten lähtee semmonen... Neekeritukkainen mies kanssa. Hyvä reissu tulee. Kyllä me pärjätään siellä reissuista. Muistakaa ottaa paljon Ousolta. Ottaa yhden jääminen. Ousolta. Teillä on varmaan ihan hauska reissu. Mä uskon kyllä. Tää on suunniteltu pitkään ja nyt päästään se tekemään. Niin se on hyvä. Käydään käyntiin. Saat niinku ihan ykkösmiehet mukaan. No, ei kai siinä. Lähdetkö vihjettä pariin? Kuulostaa hyvältä. Kriterium viikonloppu ja eka lähtö on tämmönen melko mielenkiintoinen Suomen hevosen haaste vastaan huippudivisioona vastaan tähtidivisioona. Sanois vielä kerran. Huippusivio vastaan tähtisivisioona. Mä tarjoan teille varmaksi, nyt ei ole punaista eikä vihreä, että läpi varmaan ainoastaan, mutta mä tarjoan suosiksi Antti Onni ihan vaan perttusekunneiksi. Mä voin aloittaa. Ei maistu missään nimessä, jos se on, ainakin tällä hetkellä näyttää olevan suosikki, mutta jos on suosikki, niin ei missään nimessä maistu, vaikka olikin hyvä viimeksi. Se edesautti se voitto, kun pääsin moni siinä laukkasi viime tarvitessa ja pääsin tätä rinnalle sillä lailla. Helposti hyvässä kunnossahan se on ja tässä on monta semmoista mielenkiintoista paalullakin oikeastaan ykkönen, kakkonen, kolmonen, mä nyt en pystyykö muuta kuin kakkonen pois. Häh? Ei täällä ainakaan. Sano Jooni, mutta ei vissiin oo. Ei ollut. Kuka tutu on pois? Niin oli sekin. Täällä ainakaan. Tätä on lukio mun mielestä hippoksessa sitä pois. Jaa, ei vitutussa ainakaan. Päivitetään tietyllä. Mutta kyllä ykkössuosikki mun mielestä, tai pitäisi olla niinku ykkössuosikki, niin Vapperi. Sen jälkeen niin Teivo Saino maistuva Hermanni Totki. Ilman muuta joka lapulle. Mutta tää on Teivossa yleensä alkaa nämä kierrokset sillä lailla, että maalin tulon jälkeen kaikki katsoo leukaa ja auki ja sitten Jopi Peltoniemi huutaa, että ja kympillä pärii. Et en tiedä, mun mielestä vähän tarvii merkkejä. Jos menee kapeasti, niin Vapperi Hermanni Totki. Ja Virva, jos se on mukana, mutta... Joo, mä olen sitä, että se on pois, mutta toi Hermanni Totki on mun suosikki. Suosikki tää, että... Kyllä täällä on keskirin Virva pois. Kyllä se on pois. Mm-hmm. Kyllä Fintoto on taas jossa, voi. Se päivitetään vasta aamulla. Hermanni Totki on hyvässä vireessä viime kuolemasta Vorsassa, oli aika hyvä toinen. Oliko siinä muuten jotain niitä jenkkikärryt? Oliko siellä viimeksi jenkkikärryt? Joo, jenkkikärryt oli kengät oli jalassa. Joo.
jalassa, mutta toi, mä en tiedä mitä... Nyt jos raapasee kotiradalla, kun pois vielä kengät. Ei tiedä, ei tiedä, niin että se on... Onhan tuota vähän kipuamista, mutta onhan se, se on niin kova, kovaluokkainen hevonen kaikki loukkaantumisen jälkeen, että toi vahva usko siihen. Sitten tää niinku oikein sydämestä ottaa, kun katsoo syytinkin Antti Teivan, ai että se on Antti, kun sitä vähän möyhäsee taas tuota. Syytinki, Vapperi, Antinonni ja Hermanni. No varmaan niillä kuudella sitten kiinni. Mitäs Tuulenilla? No pistetään Tuulenilla seitsemänneksi. No niin, hieno peli, kun on syttynyt tuolla hyvässä iässä. Sitten Tommerajo. Tää on niinku pakko tarjota suosikista tää... Laisa Solde. Elliot Pokoma. Bing! Elliot Pokoma tarjoaa suosikista. Että... Joni on kuulemma kertonut, että se voittaa 30 metriä tähän lähdön. Niin, että jos sanot oikein, niin painan vihreitä. Mä juon vihreitä, mutta ikävä kyllä sanoit väärä. Paalulla on kovia tekijöitä kyllä, että mutta jos... Mä en tiedä, miten me saatais tämmönen pieni ylivauhti tähän lähtöön, että mentäis pari kiekkaa semmoista aika reipasta vauhtia, niin toi takaa sitten tullaan ja toi... Mä en tiedä jotenkin, mä... Joo, eli Joni Petteri tossa joutui lähteä ja laihtui vähän 10 kiloa ja... 30. Tuli Jere Hurme tilalle ja niin kuin Joni tossa tiivisti, niin Laisa Sonnler tarvii vähän tuuriikin. Elliot Pokolle helvetin iso laukkariski mun mielestä, niin pakkomerkkein Mystic Power ainakin. Ja Elliot Poko on pakko ottaa tietysti lapulle. J.C. Lady Princess, Suomen paras murtautuja, Tuomas Pakkanen. Ja laitetaan Laisen Solder ja Pak Poko, niin eiköhän joo niillä mennä vai onko jotain muuta? Joo, ei Laisen Solderin aika voi pudota, että siihen, sitä ei sitten kestä enää ikinä kuunnella. Että toi Tuomas Pakkanen, onko sulla jotain Jere sanottavaa siihen, että se on varas murtautuja? Sanotaan, että ei se ainakaan pussi jättää saa lähdössä. Se on kyllä paljon jos. Kyytäsi divisioona. Kuka ottaa Hannu Lindströmin rooli? Tori on teille varmaks. Leon Chair. Emma Väre. Olipa hienosti lausuttu. Magia. Näin ensiksi, mutta ei. Ihan potentiaalina voittaa, mutta ei missään nimessä kyllä niinku... Ei varmaks millään lailla. Kaks merkki. Tässähän kato Hannu näköjään. Emma ja... Mikä toi on? Moilan. Mä kuulin tuolta Seinäjoelta kuulun vähän puhetta, että toi seiska pitää olla ainakin joka lapulla, että karmeen stikis kuulemma. Mikko Niemistö emme tarvitse. Mutta näähän on yleensä ollut semmoset, että nää voi voittaa ihan kuka vaan, mutta. On kyllä vähän vittumainen. Mun mielestä tää PVT-paine, kun joku puhuu tästä niinku ideavarmoja, niin ei millään kyllä niinku miksikään ideavarmaksi. Ei ainakaan meikäläisessä sytytä minkäänlaista varmaa ehdokkuutta. Eikä kyllä niinku, kyllä tää niinku runsas rastitus, vaikea sanoa mikä tän voittaa. Sanokaa te, jos te tiedätte vain. Emma ja Moila ne lapu, ne riittää. En minä näistä mitään. Suoraan pari. Tää Eerika Jemeähän pitää olla nyt joka lapulla, et se nyt... Kyllä tuo Jamppakin tarpeen vaatis osaa murtaa. Joo. Kun ei täällä mitään sääntöjä enää. Lähetään niinku lähestyy ykkönen, kakkonen, koska Jomppe ajaa, Emma, nelonen, vitonen, kutonen. No pistä nyt kaikki sit samaan. Pohjanmaa, seiska. Pistä kaikki nyt sit samaan rahaa. Pistää kaikki siihen sitten. Niin. Samaan no, rahaa. Ehkä Okkolinen Teemuin laittaa. No sitä se vois kyllä. Sillä on jonkun näköinen laukkaprosentti. No mut menköön nyt kaikki. Menköön kaikki. Seuraavaan lähtöön tuskin me ei tarvii edes tätä käydä läpikään, niin Elli sinun voittaa ja that's it. Eikö se oo niinku? Se on joo, jos se ravanaa tällaista pikku viskipautut läpi varma. Mä mun mielestä ei tarvii edes käydä läpikään, mut et seuraava lähtö on hullu mies. Lähestulkoon yhtä läpivarma, mut onko? No...
kyllähän se tota, noin prosentit 70 on varmaan aika oikeutetut. Mutta suoraan paria voi kyllä mun mielestä vetää Virjoriin, että jos se joku kaataa, niin Virjori mun mielestä. Mutta... Mailin matka ykköspaikkaa. Niin, kyllähän Seppo alusta loppuun vetää. Jenkki, jos se samanlainen on, niin eihän se häviä. Mun mielestä hyvä varma. Kyllä, kyllä. Ei ole niinku riskitekijöitä. Mitä sanoi Jere? Ei tässä varmaan oikein muita. Tai onhan tässä muita, mutta ei... Ei niin todennäköisiä voittajia tähän lähtöön. Meni Vermos 21 kuitenkin sillä niin kuin, ja voitti jonkin verran kun kuitenkin mun mielestä helposti. Nyt ei jonkin verran kun vasta saa keulat. Ja maili just, niin. Jos olisi 200, niin se vähän tasoittuisi, mutta että ei se. Voittaa lähden kyllä. Kyllä me lähdetään Seppo varmaksi. Hopea divisioona. Ja mä tarjon nyt teille varmaksi. Aika kylmää vetoa. Heitän Amarettos kuupi. Tulee tauolta. Silti. Se oli kyllä aika kuuma veto, täytyy sanoa. Mutta. Mutta ei tässä niinku, mikähän tässä nyt sitten. Vaikea sanoa niinku mikä maistus. Itsehän en Erkki-Pekka Mäkistä laita koskaan varmaksi, vaikka olisi mikä laita. Saanko mä perustelemaan pienen hetki? Perustele ihmeessä. Tämmönen kymppi radalta Jyväskylässä. Meni Mikkelis 11 radalta 11.9, meni Jyväskylässä 10 radalta 11.6, maili matka sopii. Tässä ottaa Global Option Boori. Niin, tässä ottaa Global Option Boori alkuun yhteen. Niin ottaa, joo. Ja 2000 on niin 200 vielä niin parempi matka mun mielestä hevosella. Niin just sitä niinku, kyllähän tää niinku periaatteessa nämä asetelmat suosii myös magnattia, mutta ei niinku... Kyllähän niinku Boorikin on ihan jäätävässä tikissä. Et jos ei se varmaan kyllä Global Optionista ohi pääse. Mut jos se sattuisi pääseen Global Optionin ohi, niin sittenhän se on niinku melkein suosikki täällä. No ei mun mielestä siltikään. Niin, no. No, mut... Tää on vähän niinku kyllä tästä nyt 2-4-5-9, niin kyllä niistä joku tän voittaa. Jos Tar Martin olisi vähän parempi paikka, niin se voisi laittaa lapulla, mutta ei kasirallata kyllä. Koska se on hyvässä tikissä. Mitä sanoi Jere? Mistä sä meinaat Amerettas, kun voittaa toisesta kolmesta ulkoa? Joo, todennäköisesti. Joo! EP nyt ei voita. Makanaatin aikakausi on ohi. 4-5 riittää tähän. Jos ei mitään muuta, niin Hannu Parvinen vielä loppuu. Mun järjestys tähän lähtöön menee niin, että Piton ykkössuosikki. Kakkonen, kakkossuosikki. Sen jälkeen Wishing Boy Star Martini. Mä en tuohon Poriin luo täydellä matkalla yhtään. Amarettus kuppihan me otetaan lapulle. Te saatte päättää loput. Ota sä ensin. Sanotaanko molemmat yhdet? Pistä magnaatti mulle. Koska se on mun mielestä todennäköisin voittaa. Ja juoksun kulo. Mukaan. Mä otan sit Star Martin. Kostuks. No mä otan vielä se Wishing Point sit. Katsotaan köyhyyttä kaukoputkella. Viimeinen lähtö. Kriterium finaali ja itse oikeutettu suosikki on MassRG. Joo, kyllä se kuuluu olla ihan suosikki. Ja prosentit varmaan 40 ihan oikeet. Jos ei sitä laita varmaksi, niin kyllä mä haluan ainakin tota Tuomakseen ja sitten Porschenkin kyllä lapulla. Vaikka niinku periaatteessa kallella, no tää on niinku mun mielestä ihan oikein kyllä pelattu tää lähtö, että kyllä mä saan, että siinä pitää olla 40% ja kallella ja laisa sen selvä haastaja ja sit nää muut. Mutta tota
jotenkin, jos tässä vähän tulee väriä, niin mun mielestä nää voi ihan hyvin, toi oli helvetin hyvä viimeksi toi pinkokteili ja. Kyllä niinku, kun meillä nyt tota varaa on, kun meillä on jo kaksi varmaa, niin myös Benjaminä voi ja pinkokteili. Ota koikki. Ei niin paljon. Siis tää lähtöhän menee niin, että ykkönen ja kakkonen on paremmat hevoset, mut Markut olis ollu oikeesti aika paljon hevoset kipeänä, niin toi Kalari Ilaisa vähän niinku pelottaa sen takia, että Masartsi ykkösmerkki, oma kakkosmerkki pinkukte, eli jos pitki hampoja otetaan, niin Kalari Ilaisa kolmosmerkki, että kolmannen merkillä tää lähtö on läpi. Et eiköhän niillä mennä vai? Mennään. Harvoin mä sinne saakka mukaan olla. No harvoin. Tää meidän loppu on nyt varmaan valmis, että tulee jakoa huomenna. Et laitetaan Facebook-sivuilla jakoa, niin tällä mennään. Ja huomenna meidät näkee Sammien baarissa kalja kädessä, että ei muuta kuin... On muuten pöytäkin varattu. Varasin tuolla Tapparan pelissä pöytään. Ai Sammi joo. Kyllä. Että ei mitään muuta kuin chili ripsis vaan ja huomenna kohti Teivoa, että morjes. Morjes. Morjes.